kaikki katsojat. Tässä Totuuden rajapinta-jaksossa syvennymme tähän kuvaan, jonka katsojamme vinkkasi meille. Kyseinen kuva on otettu Meksikossa ja siinä näyttää olevan jonkinlainen metallinen edistyksellisen näköinen ilma-alus. Aluksessa on selkeästi 2 erillistä osaa. Kuvassa ei valitettavasti näy mitään muuta, joten oikean mittasuhteen määrittäminen on vaikeaa. Värinegatiivikuvissakaan ei paljastu mitään erityistä. Netin keskustelupalstoilla on esitetty monia eri tulkintoja siitä, mitä kuvassa voisi olla. Yleinen konsensus kuitenkin on se, että kuvaa olisi jotenkin paranneltu tai muunneltu tekoälyn avulla. Toimituksemme löysi tämän kuvan, jonka epäilemme olleen alkuperäinen. Tämä ei kuitenkaan silti vastaa kysymykseen, mitä kuvassa on. Pitkän ja laajamittaisen tutkimuksemme päätteeksi tulimme siihen tulokseen, että kuvassa lienee todennäköisesti jokin maan päällä tuotettu pallo, joka on karannut. Tämä selittää oudon muodon ja sen, että niin sanottu alus näyttää leijuvan ilman minkäänlaista ulkoista voimaa. Mikäli teillä katsojilla on omia paranormaaleja videoita tai kuvia, joita haluatte jakaa, voitte lähettää niitä toimitukseemme osoitteeseen totuudenrajapinta@palmunmedia.tk. Kaikki yhteydenotot käsitellään luottamuksellisesti.